Vongoivallahan on lähes tämmönen mystinen status. Se varmaan johtuu siitä, että se on ihan sama mistä päin aloittaa vaelluksen UKK-puistossa, niin se on tosi kaukana. Se on niinku syrjäisen tunturi ihan tossa itärajan vieressä. Ja tänne on kyllä suhteellisen pitkä matka, niin varmaan se on lisännyt tätä tunturin mystiikkaa. Siinä se nyt on, Vongoiva. Tultiin tänne asti sitä katsomaan. Hienosti kaikuu. Toimii jonkunnäköisenä kaikuseinänä toi pohjatuoli. Tää on aivan käsittämättömän hieno, mutta täällä on myös aivan käsittämättömän kylmä. Tai ei käsittämättömän kylmä, mutta tosi kylmä. Läpit jäätyy. Tultiin vähän tälleen tuulensuojaa tosta Vongoivan räystäältä. Ja mitäs sä, Saara, kommentoisit tuota näkymää tästä äskeisestä? Siis ihan mieletön. Ihan hullun hieno. Ei kyllä taas tiedä, että herranjestas tällainen paikka löytyy Suomesta. Sitten se vaan tuli vastaan, koska en mä tiedä minne me ollaan menossa. Ja meillä tunturien lakia ja täällä on kyllä hienoa tunturimaisemaa, mutta sitten tuli tollanen. Ja Saara ei tiennyt, että mikä toi Vongoivan räystys on. Mä tiesin vähän mitä odottaa kuitenkin. Oli kyllä kaiken kävelyarvosta. Mitä tänne oli? Joku 12 kilsaa sieltä meidän lähtöpaikalta. Nyt on lounas syöty ja maisemaa ihasteltu. Kello on 20:02 ja suunnataan takaisin kohti Vongoivan huippua. Ja kunnon lounaan jälkeinen kylmää ei pysty ottaa vielä tätä taukotakkiikaan pois. Eka pitää saada vähän lämpöä koneeseen. Nyt on yksi tän reissun tavoitteista saavutettu. Ollaan nyt päästy vihdoin tänne kuuluisalle Vongoivan huipulle. Tuolla päin jo Luirojärvi jossain tuo takana ja Sokostit. Tuolla on sitten se suoalue ja tuolla on se Vongoiva räystys, joka oli käsittämätön. Tuon rajavyöhykkeen tunnistaa helposti, kun tässä näkyy ihan käsittämättömän paljon jäkälää noilla tuntureilla. Porot ei saa laiduntaa siellä, niin sinne on kasvanut ihan kunnon jäkälät. Tuolla alhaalla on sitten Kuusikuru. Se on tässä Vongoivan pohjoispuolella. Mä mietin, että mistä se tulee. No siellä on, en tiedä, onks noin kuusia vai? Joo, näyttäisi olevan kynttiläkuusia. Yritetään välttää kovasti tuota ylimääräistä nousua ja laskua, mutta ei tää sivurinteessä tällaisessa kivikossakaan kävely nyt ihan kaikista kevyintä on. Mutta hieno näkymä avautuu tänne Kuusikuruun tässä. Siellä komeilee seuraava kohde, eli Reututunturi. Näyttää siltä, että sieltä voisi avautua aika uskomattomat maisemat. Pidettiin pieni patukkatauko tossa ja tässä Reututunturin juurella ja nyt ollaan lähestymässä huippua. Tulee tästä aukeaa. Jos jostain aukeaa, niin tästä aukeaa.
Se oli sellainen pikku päiväretki. Pieni. Täältä tämmönen vongoväräys täällä takaisin. 24 kilsaa. Mut se oli kyllä todellakin sen. Sinne kannattaa mennä, jos vaan pääsee. Joo, se oli kyllä tosi vaikuttava. Oli tossa kyllä nousuukin ihan riittävästi, että melkein 1000 metriä tuli, vähän reilu 900. Ja ehkä siitä rautatunturista voisi sanoa sen verran, että sieltä kun käveli tänne päin, niin kuin Anteripäätä päin, niin siinä oli kyllä ehkä yhdet upeimmista maisemista. Mitäs meillä on ruokana? Tästä tulee kurpitsalaksaa, eli just se kuivattu, mitä meillä oli muotkalla, sellainen taimalesialainen niin kuin liemi. Mut sit mä heitin nyt tälleen retkiolosuhteissa kaikki riisinuudelit vaan ja noi hernekset kypsymään sinne samaan liemeen, niin sit se liemi tosiaan kyllä imeytyy niihin nuudeleihin, niin se vähän häviää, että kotona nyt keittäisi ne riisinuudelit eri kattilassa. Purattiin leiriä ja lähdettiin painaa tonne Murravaarakkaa kohti. Eilen oltiin leirillä siinä ennen 6 jo, niin se huomattiin, että se leiriaika ei ihan hirveästi pitene, koska sitten jos menee makupussin sisään vähän lueskelee Kindleä ja näin, niin siinä kyllä tulee uni nopeasti. Et oltiin molemmat tajupoisia 4 illalla ja saatiin hyvät yöunet tossa noin. Tänään mennään sinne Murravaarakkaan, syödään siinä lounasta ja veikkaisin, että siinä on noin 10 kilsaa tästä ja sitten sen jälkeen kivutaan Pahakuru. Oliko se nyt Pahakuru tällä? Onko se taas Pahakuru vai mikä kuru se on? Pirun portti saa. Pirun portin läpi tonne Ukselmakurun kautta Paratiisikuruun. Olisi jotain sinisteriä, kun ei ollut Pahakuru, vaan Pirun portti. Mut joo, semmonen olisi päiväsuunnitelma. Yritetään kovasti etsiä nyt paikkaa, mistä voisi kahlata tän yli. Ei kahlata, no kahlata voi mistä vaan, mutta mistä voisi hyppiä kiveltä kivelle tänne yli riisumatta kenkiä. Mutta näyttää vähän haastavalta. Sitten mennään. Ei löydetty tosiaan sellaista paikkaa, mistä olisi kuivijaloin päässyt yli, mutta tää Anterijokihan on paikoin tosi leveä ja matala, niin tästä on tosi helppo kahlata yli kyllä. Kumisaappaillahan tästä olisi taas päässyt oikein mainiosti. Hurr! Alkaa ruska olla lopuillaan. Tai ainakin lähenemässä loppua, kun täällä on paljon lehteensä pudottaneita puita.
Tää on kyllä tosi hieno. Akan härkä kuru. Tänne kannattaa. Joo, iso peukku meiltä molemmilta. Joo, eli tuolta Pirun portista mennään. Tää on hassun näköinen toi tommonen lovi siinä. Se on sit lounaan jälkeistä aikaa. Tässä me asutaan tommoseen mäntymetsään, että täällä oli paljon enemmän lehtipuita täällä aikaisemmin. Mut nyt kun vähän korkeus tippuu, niin sitten myös mäntypuuta lisääntyy. Tosi paljon muuttuu toi maasta tosta Akan härkäkurun jälkeen. Et täällä alapuolella eli pohjoisen puolella on tällaista havumetsää ja ylempänä oli sellaista lehtipuu suotyyppistä kasvustoa. Et molemmat on hienoja. Ehkä itse tykkäsin enemmän siitä aikaisemmasta. Se oli jotenkin vielä ruskan suhteen vielä semmonen intensiivisempi. Mutta on tääkin hieno. Tultiin tähän Muuravaarakan tuvan läheisyyteen. Pitää lounastaukoa. Tulee jotain riisiruokaa. Joo, tulee haapua, satajkastiketta. No Herniksen joukossa siellä on semmonen
sateekastike pussi ja sitten täällä on tätä Kookosjauhetta ja... kookosjauhetta, niin sitten tää ja tää yhteen. Eli joku tämmönen indonesialainen riisiruoka vai? No sate on Kaakkois-Aasiasta, on sitten myös Indonesiasta, mutta indonesialaiseen ei kuulu kookos. Et sinänsä voi sitä indonesialaista tästä vedestä vaan. Mutta kookos tulee vaikka taimaalaiseen ja malesialaiseen sateekastikkeeseen. Okei. Eli ei mennyt nyt ihan huutitaan mun veikkaus kuitenkaan. Ei, joo, Indonesiassa oli paljon sateekastiketta, mutta siinä ei ollut kookosta. Nyt on kyllä merkillistä kasvillisuutta täällä huussin takana. Tässä yksi mies sanoi, että täällä on ihan oma elinympäristö, kun ne tyhjentää ne huussit tuohon huussin taakse, niin siellä kasvaa vaikka minkälaista erilaista kasvia. Ja näin se näyttäisi olevan kunnon viidakko. Lähdettiin nousee kohti Viron porttia. Törmättiin tuohon tosi mukavaa pariskuntaa ja puheesta päätellen ne oli ollut tai vaaleillut täällä UKK:ssa vuodesta 1961 ja sitten laskujeni mukaan on ne yli 70-vuotiaita, että silti vaan täällä viikon telttaretkellä eikä aikanut yöpyä yhtään yötä tuvissa. Että eikä halunnut edes kokata tuvassa. Oli kyllä... Niin, kun ollaan reissussa, niin ollaan ulkona. Itelle tuli sillä, että life goals, että tonnikäisenä niin on tossa kunnossa ja vetelee näitä erämaita ja kansallispuistoa edelleen läpi. Tää vähän tuulee. On muuten hieno kuru. Paratiisi suorastaan. Saa lainata. Tää on kyllä aivan käsittämätön. Ja vielä kaikissa näissä ruskan väreissä niin on kyllä huhhuhhuh. Kattokaa nyt tätä.
Siinä se nyt on, mitä monet tänne tulee katsomaan. Paratiisikurun lampi. Ja on itse asiassa isomman näköinen kuin mitä kuvittelin. Ihan tommonen kunnon kokoinen, ja enkä myöskään tiennyt, että tuolla on tommonen vesiputous. Mä oon niinku joitain kuvia ja videoita nähnyt tästä paratiisikurusta, mutta ei ne mikään riittävä kunniaa silleen, että... Oho, meidästä kaatuu. Miten uskomattoman kaunis tää on. Siis niinku... Niin, ei tää meidänkään video varmasti tee sille kunniaa, mut siksi pitää tulla tänne ihan itse kattelemaan. Siis oikeesti näin paljon hienompaa taas kuin missään kuvissa. Nimensä veroinen paikka. Jep. Aikamoinen paratiisi Pirunportin takaa löytyi. Mutta tänne muuten jäätäis telttailemaan, mutta paratiisikurussahan ei saa telttailla, niin pitää jatkaa pois tästä. Huhuhuhu. Joo. Mitä tää nyt sanois? Huhhuh. On kyllä. Nyt on kyllä taas jotain ihan muuta. Hei hei! Hei hei! Kyllä. Joudutaan mennä. Pakko lähteä. Kello alkaa olla sillä jo 6 ja pitäis löytää vielä joku telttapaikka tuolta. Mutta törmättiin tommoseen sveitsiläiseen kaveriin ja se oli täällä ihailemassa suomalaista vuorista näkymää ja ruskaa. Oli ihan vaikuttunut kyllä. Kuka nyt tällaisesta ei olisi. Tässä menee ihan niinku heittämällä hienoimpia paikkoja Suomessa. Ja ihan hienoimpia paikkoja missä on koskaan ollut. Ja sit kun tässäkin paratiisikurussa, kun jotkut nämä kurut, niin ei siellä ole puita ollenkaan, niin ei siellä ole ruskaakaan, mutta täällä on puitakin tuossa rinteessä, niin ne on kunnon ruskan värit. Vähän niinku sanoin kuvaamattoman kaunista. Mä en usko, että hienoa on niinku riittävä sana kuvailemaan tätä. Tai niinku, mitä tää on. Tää on paratiisi. Jep. Se on niinku hyvä. Tää on niinku kuvailevin termi tälle paikalle. Miten täältä voi kävellä pois? Kun on tämmöstä hidasta kävelyä, kun ei vaan halua lähteä. On hieno.
Hei hei. Hei hei. Löydettiin tää rannas menevä polku, mutta tää ei olekaan ihan kaikista helppo kulkuisin, että jos haluu paratiisikurulle päästä helpomminkin, niin kannattaa mennä sitä ylempänä kulkevaa. Ja tää maisema nyt rauhoittuu ja mä voin keskittyä tähän kävelemiseen. Mut ei voi muuta sanoa kuin, että huh. Ihan lähti lapasesta toi homma. Hyvää huomenta. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Soraan. Paljon onnea vaan. Sain tämmösen kinuskipuuron. Markus sanoi, että ei saa nousta sängystä. Ja sitten tuli tällainen kinuskipuuro. Kinuskipuolukkapuuro. Ja kakkoa ei pystynyt näissä olosuhteissa. Tässä on näin paljon kinuskia ja sitten Saaran syntymäpäivä. Eikä mikä tahansa syntymäpäivä. Mikä syntymäpäivä? Keski-ikäistymisen. Keski-ikäistymisen päivä. No ei. Keski-ikä alkoi vasta 45 plus. Saara täytti tänään 30 vuotta. Jei! Tällaisista maisemista on uusi vuosikymmen aika hyvä aloittaa. Mut sitä mä aina toivon, että syntymäpäivän saa herätä
luonnon keskeltä, että milloin on oltu Teijossa ja Porkkalanniemessä ja Niin. Kuusamossa. Ja... Niin, aika usein sun synttäreillä ollaan oltu jossain telttailemassa, että harvoin sitä ollaan oltu kotona. Tää on ihan kuulu asia. Katsotaan miten synttärisankarin käy. Näyttää vaikealta. Savuttiin Sarviojan tuvalle. Jatketaan tästä Kaarnepään yli ja sieltä omaa reittiä kohti Aittajärviä. Tuolla edessä näkyy Kuotmuttipäät, niin mennään siitä Kuotmuttipäiden sinne ihan päähän ja sieltä sitten vielä laskeudutaan maantiekuruun. Oi ylhää. Oli muuten aika jyrkkä toi Kuotmuttipäältä polku tähän maantiekuruun. Saara on ilmeisesti löytänyt jonkun lounaspaikan täältä meille. Tuolla ylhäällä ei ollut enää ruskaa nimeksikään, mutta täällähän tää edelleen. Se on kaunis launaspaikka. On tosi kaunis launaspaikka kyllä. Nyt on nälkä. Meiltä oli jäänyt 2 vaahtokarkkia tänne reppuun, niin että saa jälkkäriä. käryytellään tosta meille vaahtokarkkinamit. Ui, sieltä tuli kunnolla väriä, joo. Ei oo ihan täytekakku näin synttärin kunniaksi, mutta melkein. On ollut jo kinoskipuura aamulla ja nyt sitten ite joutuu paistella vaahtokarkit retkikeittämään. Jep. Kappaillaan tätä maantiekurua pitkin takaisin tonne Suomujoen varteen. Ilmeisesti tää on ollut aikaisemmin tai ennen muinoin talvireitti tonne Luirajärvelle. Varmasti kesäreittikin. Loppu lähestyy. Voisi sanoa, että aivan timanttisen hieno reissu. Ja taas UKK oli hienompi, mitä mä muistin. Tässä Saara sanoo. UKKsta? Niin. No, eka ajattelin silleen matkan jälkeen, että matka oli niin hieno, että mitä tästä lähtee toiselle viikon vaellukselle. Että sitä varmaan vaan pettyy, että ei vaan ole niin hienoa kuin matkalla. Mutta ihan superupeeta. Siis ehkä UKK just se, että on niin vaihtelevaa. Että matkalla oli sitä, no oli sielläkin vaihtelevaa, mutta ehkä täällä on vielä enemmän maastotyyppejä ja näitä niinku highlightteja ja mitä pystyy niinku nimeä tiettyjä paikkoja. Ja, et ei näitä ei mitenkään voi silleen verrata toisiinsa. Et todellakin, todella upea reissu. Hyvä.